Enkä niitä! Se taas juoksi meikän mylliin. No niin. Kiva, nyt rappaa 1,5 tonnia ränkkiä, 7 päivää taas jäähyä. Turk 0 Jere. Mitä ihmettä? Turk 0 Jere. Ai. Koussi 7 päivää! Matte Katte. 7D. Turk 0 Jere. Miks ne tollein? Aina ei voi mennä matsit putkeen. No taas jotain vitun trolleja, saatana. Tuo oli kyllä niinku vittu ihan Spurro 1234. vittu tahallinen, saatana taas. Mitä himskattia nyt? Turk 0 Jere. Lakasko niil? No ei vituussa lakaan. Ei sulla yhteys katkes pelistä. Ei mulla katkenut, kun mä sain jäähyt. Skui. No kun ne vitu aasit juoksi siihen saatana mölliin Samuel. tahalleen. Velkomme torstai My Channel. Turk 0 Jere. Arvasin et toi. Turk 0 Jere. Sen verran epäilyttävä. Tuun pellet, saatana. Kuka laittaa nyt mölliin tahallaan? No vittu kanaratsasta ja ne saatana juoksi siihen vitun mölliin tahalle. En mä nyt usko, että tahallaan. No vittu, jos minä sanon, että se on minun mölli, että älkää juosta, niin vittu yhdet vaan juoksee siihen. Ja vittu, kun toi on vittu eka kerta, kun on vittu apinat rollaa pelissä. Turk 0 Jere. Sun lives näytti et. Matte Katte. Uus akko. No niin, vitun kanaratsastaja. Vittu mä heitän sen kaveristakin vittu. Kanaratsastaja. GG. Velkomme torstai My Channel. Ei pidä Suksi ottaa vittuun kierroksia. täältä. Uusi akkokysymys. Siis kelle? Kanaratsastaja. Moro. Kanaratsastaja. Mihin menit? Jankki. No mihin Mulla vittu Jere. menin vittu? Tais Kato ylös kanaratsastaja. vitun aasi. No. Ei nyt tarvii mun mölleihin juosta. Varohan juoksee tahalle. Turk 0 Jere. Oli vähän pieni etä. No en mä kyllä nyt ihan usko, että rousku siihen tahalle juoksi, mut... Noista yhdistänyt en epäily. En minä ollut sun möllissä. Siis mähän olin mukana. Onko joku laittaa tätä rouskukin juoksi siihen? No minä en juossut todella. Mulla on striimi päällä, mä voin katsoa aina sen tosta noin niin Turk siinä. 0 Jere. Kyllä se rousku. Pitääkö nyt ruveta pelleilemään? Mä antoin nyt aika lapsena oikeesti ottanut. Turk 0 Jere. Se on niin lyhyttä et.
Tekikö kukaan klippiä, niin katoo. Teen tuokat tehtävää mukaan, vittu menee läpi.